mielenkiintoinen kysymys, että niin kuin, on ilateltu sitä, että markkinat kostaa ja niin kuin monet maat, Saksa suuttuu ynnä muuta. Jos nyt spekuloidaan ihan tämmöisenä niin kuin poliittisena manööverinä asioita, niin kuvitellaan sellainen tilanne, että Suomi eroaa EU:sta ja Saksa sitten tai Ranska tai ihan kuka vaan valtio kostaa sen jollain tavalla Suomelle, joko taloudellisesti tai jollain muulla tavalla. Niin täytyy ihmetellä, niin miten muut Pohjoismaat reagoi siihen, että katsoako he sivusta niitä kostotoimenpidettä. Ja se on myös erittäin voimakas viesti muille maille, että mun käsityksen mukaan niin kuin liitto tai demokratia ei voi toimia sillä tavalla, että jos joku haluaa lähteä vapaaehtoisesti siitä ja sanotaan, että siinä on kansantuki takana, niin sitten niin tavallaan liitossa ruvetaan osoittaa tämmöisiä kostotoimenpidettä. Ja myös täytyy muistaa, että meillä on kumminkin itänaapuri tuossa, niin mulla, että heilläkin voisi olla joku sanottava siihen, että jos Suomea kohtaan ruvetaan toimittaa ihan ilmeisiä kostotoimenpiteitä. Jos sä nyt sanot näin, niin puhutko nyt IPUn jäsenenä vai talousdemokratian jäsenenä tai varapuheenjohtajana? No kyllä mä luulen, että poliittinen teksti on ehkä enemmän IPUn ajamaa agendaa, mutta sitten taas IPUhan on ainoa puolue, jolla on talousdemokratia puolue ohjelmassaan. IPU on todennut, että talousdemokratia on semmoinen taloudellinen toimintaympäristö, että siihen täytyisi pyrkiä ehdottomasti. Mitä täytyy mutautua näihin eurovaaleihin? Pyritään saattaa itsensä puolueessa täysilista. Meillä on muutama aika hyvä nimi siellä, joita en aio tässä vielä mainita. Ja täysi lista pyritään tietenkin läpi ja sitä kautta myös antamaan ihmisille infoa EU:sta. Sanoisin, mitä sä olet mieltä tai mitä te olette mieltä ylipäätään listavaaleista? Muualla EU:ssahan on listavaali. Meillä on tämmöinen yksilövaali. Sen tietenkin on se ongelma sitten, että sitten voi olla aika kovat vaalikulut yksilöillä. No, tämäkin on yksi asia, mikä mun mielestä on aika tavallaan. Mä katson itse asiassa, oliko se Helsingin Sanomista, Suomen Kuvalehdessä oli nyt tämmöinen kaavio, missä on jokaisen kansanedustajan vaalikulut, eduskunta. Niin mun mielestä Veltto Virtasella taisi olla alhaisin, se oli jotain 2000 vähän päälle. Ja sitten niinku suurin oli jossain niinku melkein 100 000 euroa. Jos miettii, niin onhan nämä ihmiset ihan eri lähtökuopissa, että joku laittaa 50 kertaa enemmän rahaa kuin joku toinen. Mutta totta kai, toinen pääsee läpi, toinen ei. Mun mielestä siinä pitäisi olla jonkinnäköinen niin katto tai semmoinen niin tasaava mekanismi, mikä tavallaan tasapuolistaa. Ihminen on siitä hauska tai surullinen, riippuu kasvattokannasta otus, että haluaa olla voittajan puolella. Ja silloin kun monet ihmiset, ei kaikki tietenkään, havaitse, että tuolla on hyvä mahdollisuus läpi, niin se tavallaan se alitajuisesti haluaa äänestää sitä, kun sitten mahdollisesti semmoista ehdokasta, joka on asiallisesti enemmän hänen kanssaan samaa mieltä, mutta joka ei mene läpi. Ja tässä tullaan semmoiseen lauseeseen, mikä minusta on käsittämätön, että kun sanotaan, että mutta kun minä en halua, että ääneni menee hukkaan, sen takia mä äänestän niin kuin tätä kaveria. Mä oon vähän eri mieltä, mutta kun se menee läpi, niin mun ääneni ei mene hukkaan. Silloinhan se vasta menee hukkaan, kun sä äänestät sellaista, joka ei ole samaa mieltä sunkaan. No mitä sä sanot siihen, Arto Aniluoto, eurooppalaisista Suomessa, sanoi tässä viikko sitten, että kun teillähän oli tämä yritys järjestää adressi siitä, että koota adressi siitä, että järjestettäisiin kansan äänestys EU:sta ja eurosta eroamiseen, niin se ei tullut täyteen se adressi. Siihen tuli 20 000 nimeä suunnilleen. Totta vähän vastatuulessa. Mä voin itse, koska olen itse sen järjestäjä, niin mä voin kertoa tämmöisen asian, että mä nyt en muista tarkalleen, millä nimellä se menee, mutta se on kumminkin EUn järjestämä tämmöinen niin kuin, tavallaan pro-EU-järjestö Suomessa. Heidän budjetti on mun muistin mukaan 300 000 euroa. No, koska me demokratiassa, niin myös tällä EU-puolelle on annettava jotain rahaa, ja se on kanavoitunut vaihtoehto EU-liikkeelle, ja heidän budjetti on noin 50 000 euroa. Ja ennen kuin tämä meidän aloite saatiin kunnolla käyntiin, niin silloin käytiin toukokuuta. Silloin oli 5 kuukautta 6 kuukaudesta mennyt jo, koska VEUlla kesti niin kauan setti tätä asiaa sisäisesti. Lähtevätkö he mukaan tukemaan tätä asiaa? Niin, ja tavallaan mä katson asiaa, niin kuin sillä tavalla, että se on heidän velvollisuus lähteä, koska he saa rahaa tämän tapaisen toimintaan. Mutta he pyörittivät sitä asiaa sisäisesti niin kuin monta kuukautta. Terveistua sinne päin. Mun mielestä asia pitäisi tehdä silleen, ja mä haastan, että tehdään tämä keräys sillä tavalla uudestaan, että annetaan meille vaikka se kokonaan, se 50 000 euroa. Mä sanon, että sillä budjetilla me pystytään toteuttamaan tämä hanke, jos me saadaan heti se raha sillä tavalla, että se menee läpi niin, että heilahtaa. Siis tarkoitatko nyt, kun tuot itsenäisistä puolueista varapuheenjohtajana, niin mistä sä sitten 50 000 tämmöisen projektin pyörittämiseen, kuten tämän adressin, ei kai semmoiseen voi antaa rahaa? Siis mä tarkoitan sillä sitä, että kun tavallaan on tämmöisellä niin kuin pro-EU-puolella, on niin paljon enemmän resursseja, ja sitten tämä on resurssikysymys.
Että ihan samalla tavalla silloin, kun Suomi liittyi EU:hun 1994,